Hyvä. Hieno. Olkaa tässä. Voi olla, että Risto lähtee sitten tyhäntäisenä kohta tuosta. Raili vähän leikittää siinä. Mulla on silmälle päätön peräkärrystä. Raili. Joo, noilla Martuilla on niinku vahvemmat takosat. Noilla on painoakin noilla puilla enemmän. Ne. Niin. Neurokset on aina semmosia kolhompia muutenkin. Ja toi Seppo nyt laihutetaan tuossa. Seppo ei halua laiduttaa. Seppo Ei se haluaa. halukaan. Se syö näistä ehdottomasti vähiten ja saman liikunnan saa muut on niinku ihan okei. Se ei liiku saman verran. Se varmaan on Niin, se on semmoinen. semmonen loivaliikkeinen, niin se on vaan. Ja sit se voi olla, että se on kanssa semmoinen, joka hyödyntää. Niin. Mutta se, sitä nyt haetaan, kun ei taas tommoselta kasvavalta uskalla, tiedätkö sä, ihan köyhäksi heittää.